Olen niin pahoillani, Chinka. Minun arvokas Pegasus oli minun takia. Mitä puhut, Kenta? Pegasuksesta Ei ole vielä lyöty kaveria. Unelmoit, että Beisi juuri lähetettiin lentämään, mitä? Se ei voi olla. Se on Pegasus. Mene. Pegasus! Star-räjähdyshyökkäys. Al oikea. Chinka, hän voitti. Että on mahdotonta. Suunnitelmani Flaalessa oli lukko. Miksi älä sano minulle, että olet suunnitellut tämän alusta alkaen? Riippumatta siitä, kuinka suuri hurrikaanituuli on aina heikko myrskyn silmässä, saan sen. Se on tällainen. Chinka antaa Pegasus-suksen osua tuulen tarkoituksella, jotta se voisi kohdistaa hänen, hyökkää Leonin yhden heikon kohtaan ylös taivaalla, ja ei huono Chinka ei ole huono, olinko juuri se joko Kyo viimeinen vai minun täytyy saada silmäni tarkistettavaksi. Kiitos kaverit mukavasti palauttaaksesi tämän.